Kun LDL on kolesterolipartikkeli, mikä kuljettaa kolesterolia ja rasvoja kutoksiin verenkierron kautta, sitten HDL, eli high density lipoprotein, on partikkeli, mikä kuljettaa ylimääräistä kolesterolia takaisin maksaan. Millä tavalla tämä prosessi toimii ja mitkä ovat ne keinot, millä pystyy HDL-tasoa nostamaan tai siihen vaikuttamaan? HDL:llä on olemassa selvästi sydän- ja verisuonisairauksista suojaava vaikutus. Toki ottaen huomioon, että yksin HDL-tason nostaminen harvoin parantaa riskejä, mutta toisaalta viitealueen alapuolella oleva liian matala HDL on selvästi riskitekijä. HDL on elimistössä näin sanotusti vartijan tai sääntelijän koordinoivan tahon roolissa kolesterolien osalta, koska se tunnistaa ja löytää ylimääräisen kolesterolin elimistöstä ja kuljettaa sen takaisin maksaan. Mutta mikä ehkä jopa tärkeämpi on se, että HDL:ssä on monia satoja positiivisia, hyödyllisiä entsyymejä, joilla on monenlaisia positiivisia vaikutuksia elimistössä, muun muassa nämä antioksidatiiviset, ne laskevat verenpainetta, ne laskee matalastesta tulehtustilaa ja estävät tukoksien muodostumista. Eli tämä on yksi syy, minkä takia matala HDL on riskitekijä. Eli HDL-partikkelit tuotetaan 80% maksassa ja 20% suolessa. Ne lähtee verenkiertoon näin sanotusti tyhjänä ja ne kulkee sitten kohta kutokseen asti, missä ne täytetään ylimääräisellä kolesterolilla ja jonkin verran rasvoilla ja sitten kulkee takaisin maksaan, josta maksa poiminee, hajottaa ja pistää ylimääräisen kolesterolin sappinesteeseen. Ja sappi erittyy rasvaisen ruoan yhteydessä ruoansulatuskanavaan, jossa se auttaa myöskin rasvojen imeytymisessä ja rasvaliukoisten vitamiinien imeytymisessä. 95% siitä kolesterolista imeytyy takaisin suolen kautta verenkiertoon, jossa poimitaan uudestaan ja kuljetetaan takaisin maksaa, eli toiminen kolesterolin kierto. Jos me halutaan nostaa HDL-tasoa, sitten on tärkeää tietää, että minkälaista prosessia vaikuttaa. Kaikista keskeisin on se, että me tämän hetken tutkimusnäytön perusteella me emme pysty kovin tehokkaasti vaikuttamaan siihen, kuinka paljon maksa ja suoli HDL-partikkeleita tuottaa, koska todennäköisesti se myöskään ei ole ongelma, vaan suurin osa HDL-partikkeleista häviää verenkierrosta liian nopeasti. Ja sen se syy, minkä takia näitä on liian vähän. Eli prosessi, mihin meidän pitää pystyä vaikuttamaan, on HDL-partikkeleiden liian nopea poistaminen verenkierrosta. On kaksi syytä, minkä takia näitä liian nopeasti verenkierrosta poistetaan. Yksi on se, että lähinnä ylipainoisella ihmisellä ja lähinnä tilanteessa, jossa ihminen on energian liiassa, eli syö enemmän kuin kuluttaa, on triglyceriidien taso kutoksissa ja verenkierrossa noussut. Ja se tarkoittaa sitä, että normaalia enemmän triglyceriidiä joutuu HDL-partikkelin sisällä, mikä aiheuttaa sen, että maksa poimi ne normaalia nopeammin sieltä ylös. Toinen ongelma on se, että insuliiniresistenssitilanteessa paikat, mitkä normaalisti palauttaa ylimääräistä kolesterolia HDL-partikkelille, eivät pysty sitä riittävän tehokkaasti tekemään. Ja HDL-partikkelit täyttyvät liian hidasti, mikä on toinen asia, mikä johtaa siihen, että ne poistetaan liian nopeasti verenkierrosta. Tästä johtuen keskeisimmät prosessit, mihin meidän pitää vaikuttaa samalla tavalla niin kuin LDL-kolesterolissa, ovat insuliiniresistenssi ja matalastennon tulehtustila. Kuten edellisessä videossa mainitsin, ne tärkeimmät keinot ovat sisäelinrasvan polttaminen, painonlasku, liikunnan lisääminen, vuorokausirytmin parantaminen, eli hormonaalisen toiminnan tukeminen, ruokavalion parantaminen. HDL-kohdalla on
jopa ehkä isompikin vaikutus sillä, että jos vaihdetaan terveelliset rasvat, pehmeät rasvat, omega-rasvat kovien rasvojen ja transrasvojen sijaan. Tupakoinnin lopettaminen, riittävä määrä hyvää, terveellistä, monipuolista kuitua, täysjyvät tuotteet sekä kasviskuitu. Diabetikko pitäisi pyrkiä yli 25 grammaa vuorokaudessa kuitumäärän. Suhteellisen tärkeä, monella tavalla väärin ymmärretty prosessi, mutta ylimääräisen ja turhaan ja epäterveellisen hiilihydraatin poistaminen ruokavaliosta on osoittanut toimivan erittäin hyvin HDL-tasojen parantamisessa. Ja tämä ei tarkoittanut automaattisesti sitä, että kaikki hiilihydraatti on pahasta ja vähän hiilihydraattinen ruokavalio on ainoa keino maailmassa elää terveellisesti. Mutta se tarkoitti sitä, että ylimääräinen hiilihydraatti, varsinkin jos me puhutaan metabolista oireyhtymästä ja kakkostyypistä diabeteksestä, on haitallista. Ja sen poistamisella ruokavalioista on monia terveyshyötyjä, muun muassa HDL-tasojen nousu. Vähän paradoksaalinen, mutta kuitenkin oleellinen asia, kohtuullinen tai pieni alkoholin säännöllinen käyttäminen nostaa HDL-tasoa. Ja jos se alkoholi on esimerkiksi punainen viini, sitten sillä on myöskin antioksidatiivista hyötyvaikutusta. Punaisella viinillä parilla lasia per viikko on todettusti merkittävä hyötyvaikutus. Mutta tässä pitää toki ymmärtää se, että kohtuullinen määrä on kuitenkin suhteellisen pieni määrä alkoholia. Kun alkoholisaanti ylittää tietyn rajan, sitten se muuttuu huomattavasti haitallisemmaksi kuin sen hyötyvaikutukset. Valkosipuli. Valkosipulilla on melkein kaikkia metabolisen oireyhtymän parametreja parantava vaikutus. Magneesiumi, jos kyseessä on magneesiumin puute, mutta käytännössä, että onko se magneesiumin puute olemassa tai ei, paras keino sitä on vaan testata käyttämällä magneesiumi jonkun aikaa. Berberiini, kaneeli, oliivi ja siemenöljyt sekä siemenet, joista tärkeimmät ovat hamppu, pellävä, aurinkokukka ja safloriöljy.